Se on Punakivi täällä taas. Nyt sanomassa yhden ilmoituksen, että mä en nyt enää tee tälle kanavalle videoita. Jos te katsoitte näitä, niin älkää hätääntykö. Menkää mun ja mun kaverin Ilvesmeetin uudelle yhteiselle kanavalle. Mä pistän linkin tonne kuvaukseen. Tai no, kyllä mä varmaan laitan. Niin. Tai no, ettikää vaan Power Team Gamers. Niin sitten te löydätte sen. Joo, kyllä mä pistän linkikin sinne, niin näette siellä videoiden parissa, että se oli nyt vika video sitten tälle kanavalle. Tai voin mä ehkä joskus tällekin kanavalle tehdä jotain pari videoa. Suurimman osan mä tein kyllä sinne uuteen kanavaan. Et joo, tässä on sitten moro.